No ensinnäkin puhe peruskunnista, sehän on, voi sanoa, turhaa höpötystä. Kuntien määrän vähentäminen ei ratkaise kuntien perusongelmia. Se perusongelmahan on kunnissa, että lähinnä peruspalvelujen järjestämiseen on liian vähän rahaa. Ja tämän perusongelman ratkaiseminen ei ole kuntien itsensä käsissä kokonaisuudessaan, vaan se on valtiovallan käsissä, maan hallituksen ja eduskunnan käsissä. Kokonaistuotannosta täytyy leikata riittävän suuri siivu, että kunnat voivat järjestää peruspalvelut valtionosuuksien kautta. Tätä voidaan hoitaa. Onko valtiolla rahaa? No, kaksi asiaa. 90-luvun lopulla Suomi ajettiin eurokuntoon. Silloin leikattiin kuntien valtionosuudet puoleen. Siitä alkoi kuntien rahoituskriisi. Toinen asia, noin 15 vuoden aikana verotusta on kevennetty lähinnä suurituloisilta noin 7 miljardia euroa vuositasolla. Se on aiheuttanut tämän niin sanotun kestävyysvajeen, eli se on omatekoinen suomalaisin poliittisin päätöksin tehty tilanne, että mukamas ei ole rahaa. Vielä yksi asia, se EVM:lle, luxemburgilaisille osakeyhtiöille maksettu ja luvattu raha, Euroopan vakausmekanismille Suomesta maksettu ja luvattu 12,5 miljardia euroa, tarkoittaa 37 miljoonaa euroa jokaista Suomen kuntaa kohti, jossa jaetaan. Mutta nyt kun tilanne... Tämän hallituksen kuntauudistuksen perusteethan on yksi toisensa jälkeen romahtaneet. Hallitus on esittänyt, että pitäisi luoda sellaiset vahvat peruskunnat, jotka kykenevät itse rahoittamaan palvelut. Semmoisia kuntia ei Suomeen löydy kuin muutama. Suurin osa kuntia joutuu joka tapauksessa rahoittamaan osan palveluja valtion osuuksien avulla. Ja toisekseen hallitus esitti, että poistettaisiin hallintohimmeleitä, eli näitä kuntayhtymiä, joihin on edellisen hallituksen toimesta osa palveluista siirretty. No, mitä nyt on tapahtumassa? Hallitus itse esittää, että sosiaali- ja terveyspalvelut, niiden järjestämisvastuu keskitettäisiin noin 30 niin sanotulle sote-alueelle, jotka ovat juuri niitä hallintohimmeleitä, joiden johtoa kansalaiset eivät vaaleilla valitse. Eli molemmat nämä pääperustelut on virheelliset, ja kuten Antti Pesonen sanoi, se perusongelma, eli kuntien talouden vahvistaminen ohjaamalla kunnille lisää valtionosuuksia ja osuutta pääomatuloista, se on kokonaan ratkaisematta, ja esimerkiksi tutkimusten mukaan kunnilla ei olisi tällä hetkellä vaikeuksia selviytyä lakisääteisistä tehtävistä, jos ei olisi tehty niitä valtionosuuksien leikkauksia, joita 90-luvun puolivälin jälkeen kaikki hallitukset ovat tehneet.